olisi tarkoitus tehdä nyt sitten tota sellainen video, että selostaa vähän toi millain tähän uralle on lähtenyt ja millaisia kaikkia kommervenkkejä tässä on vuosiaikan tullut vastaan. Et esimerkiksi nyt tähän nyt alkuun tämmönen Ruotsi myrskytyhön aikaan, kun oltiin, niin siellä oltiin putkas ja mut mä voin tässä videoaikan sit siitä kertoa paremmin. Tuo tämmöstä nyt vähän meinasin, että jos sellaisen tekee. Elikkä tähän uralle nyt siinä mielessä oli helppo lähteä, että meidän isällä oli metsäkoneet, sillä oli yksi ajokone ja yksi moto ja niitten kanssa vähän tuli pelattua siinä pienempänä siinä puita nosteltuun pois ja kyytiin. Ja siitä elikkä kullaa mettäkouluun mä menin ihan ensimmäisen, mut se ei oikein niinku ollu, ei se oikein se vesurikas heiluminen siellä napostanut, että sit mä kysyin tää takkilalaiset firmalta, missä mä olin puukuljetukselta, että jos siinä pääsis oppisopimukseen, että isäukko tunsi hyvin ne ja satuisi pääsemään sinne oppisopimukseen. Kolme vuotta se kesti, että se on ollut itse asiassa silloin, kun mä olin ollut koulussa vielä, niin se on ollut aika lailla loppuvaiheessa. Silloin on ollut itse asiassa tämä World Trade Center, toi se pilvenpiirtäjä lentokone lensi sinne. Silloin mä olen ollut vielä kullaa mettäkoulussa, muistan vaan sen verran hyvin, että siinä ei sitten kyllä kauaa mennyt, kun mä sieltä pois lähdin. Ja mä aloitin ajamaan semmoisella 10-10 ja Lokomo prototyypillä. Se oli vähän, siitä ei oikein tiennyt, että oliko se lintu vai kala. Aika omalaatuinen kone oli ajettavaksi, mutta siinä kuitenkin siellä harjoitteli sitten tuolla puukuljetuksessa. Ja olisinko sillä nyt sitten, olisinkohan puolen vuotta ajellut sen kanssa. En ehkä ihan niin kauan. Sitten tuo meni ajamaan vanhaa 11-10. Ja silläkään ei sit kauhean monta kuukautta muistaakseni ajettu, kun sit tuli sit uusi C-malli 11-10. Ja se oli piru hyvä kone. Se oli oikeastaan niinku paikkaa kuin paikkaa, niin varmaan yksi parhaimpia koneita, mitä on itse tullut ajeltua. Sen jälkeen, no aika lailla, kyllä siinä muutama vuosi sitten meni täysin opetelles sitä ajamishommaa. Sitten nyt vähän, olisikohan siinä nyt sit kolmisen vuotta varmaan mennyt, kun tuli tää Ruotsi myrskytuho. Se oli sama aikaa sitten taas, kun oli tää tsunami. Tsunami, että aika lailla tsunamin jälkeen siinä lähdettiin.
siitä montaa viikkoa siitä tsunamista ollut, että se lähtö tuli kyllä niin nopeasti, että en mä sekä uskonut koko juttu, että siinä lähdetään, mutta se oli kyllä sen verran nopea, että siinä ei ehtinyt paljon heippa sanoa kellekään. Muutama hassu päivä sisällä sitten niin oikeastaan tuli lähdettyä, muistaakseni. Ja me majoituttiin ekaksi, ensimmäinen paikka, mihin me roudattiin tavarat siellä Ruotsista. Se oli, en nyt enää muista, olisiko se ollut Hulsfredis. Ehkä, en ole nyt, ne nimet mennyt sekaisin, kummin päin se nyt meni, mutta me kuitenkin mentiin semmoiseen kerrostaloon ja se oli, siellä oli pelkkää, mutta näitä maahanmuuttajia. Et ei siellä ei niinku tainnut ainuttakaan normaali ruotsalaista asua, että kaikki tais möngertää ihan eri kieltä. Ja me ei kauaa siellä oltu, että sitten mentiin sitten rivitaloon ja se oli sit, siellä oli sit ihan hyvät puitteet asustella. Nunna asui toisella puolella ja työnantaja yksi veljes asui toisella puolella. Senkin. Kyllä siitäkin reissut monet naurut on naurattu. Mutta ja tullaan varmaan vielä monta kertaa siitä reissusta nauruin nauramaan. Siellä oli nyt se mieleenpainuvin nyt se putkareissu, mikä siellä tuli, että se alkoi, oltiin vuorovaihdolla varastolla ja tankattiin ja rasvattiin koneet. Siinä tulee, oliko niitä nyt sitten 2 vai 3 poliisiautoa keskellä korpea ja ruvettiin ihmettelemään, että tää nyt mahtaa tapahtua. Meitä tuupattiin kaikki autoa. Oikeastaan mitään ei saanut keskenään puhua. Saakelin kiukkuseolainen sakemanni räksytti meikäläisen selän takan, että sinne ei... No oli siinä tietysti verkko, mutta olisi siinä varmaan sormet nopeasti lähtenyt, kun sitä olisi vähän mennyt morjestaan. Joo, siihen painettiin 1,5 isommatkin rikolliset Ruotsin poliisilaitoksella. Ja jokainen omaa putkaa. Siinä vaiheessa vielä kellään ei halastu, ei minkäännäköistä tietoa, mitä siellä tehdään. Ja siinä meni sitten 8 tuntia. Kun alettiin sit yksitellen pääsemään kuulusteluihin. Ja se muija sit sanoi, että joo, kun meikäläisen vuoro oli, että olette ryöstänyt miehen tuolla pikatien varrella. Te olette vienyt sen rahat ja kännykän ja mitä kaikkea siinä sit oli. Ja en nyt muista, että oltiinko sit sen mukaan vielä hakattukin se, mutta sillä lailla se sanoi. No itse sitten tietysti saman tien kiistämään, että ei todellakaan, me ollaan töissä oltu, että tuo siellä on koneessa nyt onneksi oli piirturi, että pystyttiin se todistaa, että ei tarvinnut sen ihmeempää, että päästiin sieltä sitten, oliko 10 tuntia mennyt, mitä siellä sitten kaiken kaikkiaan jouduttiin olemaan ja kämpillä ja siitä sitten semmoinen ihmettelypöhönä siihen, että mitä mahtoi tapahtua. Koko ajan selvitettiin sitä asiaa, että mikä homma tää on. Se oli, jos nyt oikein ihan tarkalleen muistan, niin se oli muistaakseni sillä, että siinä oli ruotsalainen metsäkoneurakoitsija oli ottanut nokkiis, kun mentiin hänen alueelle hakkaamaan niitä tuulikaatoalueita. Ja se oli sit pojalle sanonut, että tehdään tämmönen juttu, että soitetaan sinne poliiseille, että nää on tällainen tehnyt, niin kyllä firma niille potkut antaa.
Ja. No siinä oli kommervenkki, jos jonkin näköistä. Siellä oli... Nää oli onneksi ehtinyt tutustua. Mä en tiedä mihin, millainen siihen tutustui. Siellä oli joku Ruotsin vanha kenraali, ketä puhuu suomea. Mut se oli sokee. Ja se oli kans yks ketä tätä sit niinku räknäs tätä asiaa. Ja siinä ei montaa päivää muistaakseni mennyt siitä. Ne oli sit tietysti käynyt kaikki autot ja koneet penkonut ihan täysin läpi, että siellä oli kaikki ihan pullimalli koneet ja koneis ja autois, et ei mikään tavara ollut sillä tavalla kuin pitäisi. Ja siellä oli sit muutama päivä päästä siinä huoltoautoon, niin siinä oli ilmestynytkin sit ruottalaisen nuoren jantteri rahapussia. No me sit soitetaan poliiseille, että tämmönen on löytynyt, et ei tiedä millain se on tänne päätynyt tai mitään muutakaan, mut kyllä ne sitten kun sitä ne poliisit sitä sit selvitti Tero ja näitten kanssa, niin kyllä se siitä sit alkoi valkenee ja siinä meinas vaan tuli siinä mielessä äkkilähtö, kun firmakin oli vähän takajaloilla, kyllä ei tämmönen kyllä luonaa ja mut ihan sanotaan, että ikään on putkas ollut ennen sitä enkä sen jälkeen. Et en nyt ihan heti ajatellut, että Ruotsissa olisi. Ehkä mä olisin voinut kuvitella, että Venäjällä toi olisi voinut olla mahdollista, mutta ei se nyt kyllä ihan heti tullut mieleen, että Ruotsissa olisi. No, se oli semmonen reissu. Et kyllä siitä varmaan, kyllä mulla pitäisi olla siitä jossain vielä se oikeuden pöytäkirjakin, missä sitten todettu, että kaikki syytteet on hylätty ihan täysin perättömin. Joo, se oli semmonen reissu. Se, kyllä siellä sitten toi se työantaja, se osti Hajapusa se kaveri kanssa, ketä ajoi puuautoa sitten taas Ruotsissa. Kyllä siellä lujaa mentiin. Autobaanalla käytiin kokeilees Saksas, kuin lujaa se menee. Kyllä se, sanotaan, kun se liki 300 osin mittarissa, niin siellä alkaa vähän takan heikkopäistä olisi hirvittänyt, mutta tuo, se oli kyllä, oli hieno reisu kaiken puolin. Joo, sen mä sain suoritettua koulun itse asiassa sen Ruotsin reissun aikana. Mä kävin muutama viikon Suomessa ajaa ajokonet ja se loppuarviointi tehtiin sitten tuossa Suomessa tai Suomessa. Se oli niinku opiskelu sitä myötä sit selvä silloin. Ja kun se 11-10 siinä sit kauhean kauan enää ollut, kun se vaihtui 14-10 ja se oli kyllä niinku kone. Siihen laitettiin heti kättelys, jos en ihan väärin muista, niin oltaisiko laitettu heti 0,5 metriä lisää karikoilla pituutta. Voimaa oli kuin pienessä kylässä. Mä en tiedä mikä siinä sit, joku hiljaisempi aika siinäkin sit silloin oli, että oli vähän epävarmaa ja pojat vaihtoi sen sit 8-40. Mä en ehtinyt sillä varmaan, olisinkohan mä yksisillä ehtinyt ajaa se ehkä 2000 tuntia. Se jäi kyllä harmittaa, kun se kone lähti. Se oli kyllä tosi hyvä, hieno kone. Mutta sitten tuli se 840.3. Se oli nyt, mä en tiedä, jollain tavalla. Oli ihan ok kone, mutta se runkolukko, se oli jollain tavalla, kun se oli siinä. Mä en oo siitä jollain tavalla, en kauheasti. Sitten kun oli tiukka paikka, niin sitten se oli kiikku siinä
keskinivelen varasta. Ei se siitä en tykännyt. Niin, no, ihan nyt kohtalainen, sanotaan. Kyllä se nyt ajoi ihan hyvin puuta, ettei siinä mielessä ongelmaa. Ja sen jälkeen tuli 840.4. Sillä mä sit ajoinkin paljon enemmän taas. Mä en tiedä, jollain tavalla se rupesi korpeamaan silloin, kun se 14-kyppi lähti. Tuo. Koko ajan oli semmoinen, että haluaisi motoa ruveta ajamaan. Ja no pojat sit suostui, että mä rupean harjoittelemaan motoa. Ja mä harjoittelin sit tuo Valmeti, tai oliko Komatsu 89 tai 811 se on. Oliko se nyt sit mahtoiko olla piste kolmonen, millä mä sit ajelin. Ja olisiko sillä sit tullut pari vuotta, mitä silloin olisi sit tullut hakattua. Ihan sanotaan, että siitä motosta ei ole kyllä pahaa sanaa. Se oli ihan, silloin oli hieno hakattu. Näkyvyys oli piru hyvä ja niin päin pois. Se oli kyllä ihan hyvä, mutta siinä sit vähän oli semmoista, mä en tiedä, jotain vaihtelua varmaan sit kaipas. Työkaveri lähti sieltä, tuli itse asiassa samaa firmaa, missä nyttekin meikäläinen on. Toi. Se sit vähän niinku voisi sanoa, että se ylipuhu meikäläisen tänne. Kyllä siinä tietysti vaikutti moni muukin asia, mutta se nyt sai semmoisen lähtösykäyksen siitä. Kaveri lähti tänne ja kysyi sit piruuttas, mä ajattelin, kai siinä mitään. No nyt lähti ketjukin nyt sit pois. Toi minäpäs käyn vaihtaa ketjun. Laitetaan tuo. No niin, taas jatkuu. Niin, mihin mä mahdoin jäädä? En oo joo siihen. Kysyin, että sattusko täällä olee tuo kuski tarvattaa, tekis mieli vähän hakkee uusia haasteita jotain. Ja sattui sit olemaan niin hyvä tuuri, että ajokonepaikka oli auki ja mä tulin sit ajaa tänne 10-10 eetä, mikä ei ollut kyllä enää. Oli niinku aika lailla parhaat päivät nähnyt. Ja olisinkohan sillä sit varmaan vuoden verran ajellut, kun se meni vaihtoon ja toi sit tuli tilalle 11-kymppiä. Sillä ajeli Kassun kanssa sit varmaan parisen vuotta ja sit tuli 12-kymppiä sillä pari vuotta. Toi pomo sanoi, että tuo sellainen juttu, että nyt meet motolla, että vaihdatte päittää yhden kuskin kanssa, että se tulee ajokoneelle ja sä meet motolle. Siitä se sitten vähän niinku lähti. Siitä asti täällä on nyt sitten motoajalla. Ja mitäköhän muita kommelluksia tässä nyt sit, tai no kommelluksista tiedä, mutta mieleen painuvia juttui. No nää nyt on tietysti yksi mökkiläiset tuolla järviä ja merenrannoilla, jos siellä tulee välillä oltua, niin ne nyt on tietysti luku sinänsä.
sinänsä, että sinne kun menee, niin siellä sattuu ja tapahtuu. Sattuu ja tapahtuu, että välillä tullaan huutaa jostain ja niin päin pois. Et kyllä sitä nyt, onko nyt meikäläisellä, onko nyt 4 kertaa käynyt poliisit työmaalla, joku osoittanut, että ei saa nukuttua ja valot häiritsee ja kyllä sitä kaikkea juttuja on kyllä nähnyt. No työkaverilta oli orille, sille on ilmeisesti tullut 1 kerran joku kiväri kanssakin, jotain vähän uhittelee. Kyllä täällä kaikkea näkee täällä näitä korpia, kun rymyää menemään. Et ei täällä niinku välillä ei tää kyllä aika tylsäks pähkäällä. Vanha firma-aikaa oli yksi työmaa, missä oli romuauto jumalaton määrä, mikä piti siirtää toi yhteen varastoon ja sit romuauto kanssa ne ajettiin sieltä pois. Siellä oli oikeuden päätös, että kaikki autot viedään pois, kun sillä oli ollut tietty aika ottaa öljy pois moottoreista. Ne oli vesi tai pohjavesialue ilmeisesti. Ei ollut ottanut ja me mentiin sitten. Tämä meni ajokoneen kanssa niitä autoja sieltä sitten siirtelee. Niin kyllä siellä kävi poliisiin ja palokuntaa, mutta kaikki luvat oli meillä kunnossa, niin siinä ollut paljon nokan koputtamista sitten. Ja kyllä täällä kaikkea sattuu ja tapahtuu. Tuossa nyt vielä tuota kouluaikaa silloin kun mä tän tulin, niin mä olin 16. 16 ja mä jouduin käymään silloin mopol töissä. Ja olisiko pisimmät matkat sit ollut varmaan 50 kilometriä, se on aika, vaikka nyt vähän oli viritetty mopoakin, mutta kyllä se aika PV kanssa aika pitkä prutkutus. Mehukatti tonkka oli pakko ottaa mukaan, että pääsi työllä takaisin kotiin, ettei bensa lopu kesken kaiken. Ja kyllä siinä varmaan se 4-5 kertaa renkaat tai joku rengas sai puhkes. Sitten soitat isäukolain, et viittis tulla hakemaan tuo rengas puhki ja kyllä se sitten pitkin Satakuntaa en kuskaile. Se nyt sitten pöllittiin kyllä se mopo, että se loppui sitten se ajelu kyllä lyhyen sen jälkeen, että sitten kuljettiinkin pomon kyydillä. Tai sitten ne äijä uskas kumpi. Mut mielenkiintoisia muistoi kyllä. Kyllä se nyt mikä jos tätä vanhaa firmaa ja tätä vertaa, niin se siinä tietysti on mikä on yksi huono puoli nykyään, kun ne on huoltosopimuskoneita. Jos se pienikin tietotaito tai jotain vähän osas korjata, niin eipä näitä oikein enää itse pysty tai tarvii korjata. Täällä on huoltomiehet, ketä korjaa kaikki koneet ja puuautot sun muut, niin siinä itseltä niin sanotusti vähän hävii se. Tietysti kaikki perusjutut nyt tehdään, mutta ne on sit vaan niitä normaaleja tantureiden vaihtamisia tai letkuvaihdot ja tämmöset. Et se siinä on yksi huono puoli.
ja kyllä jos toi valita sais, että siirtääkö itse koneen vanhassa paikassa itse siirrettiin, oli se paikotellen, se oli ihan hyvää vaihtelua, mutta kyllä se sitten kun siirrät oma koneen ja sen jälkeen ajokoneen tai jotain jonkun toisen moton, niin se menee se työpäivä siihen ajeluun pelkästään. Sitten kun oikeastaan alueen oli koko Satakunta, se oli niin jumalaton ajomäärä välillä. Ei siinä ehtinyt niinku motohyttiin loppuvaiheessa. Välillä saattaa olla semmonen päivä, että ehdit tunni kaksi tekemään ja sitten lähdikin jo menemään, kun olet niin monta konetta siirtänyt tai sit niin pitkät välimatkat niillä koneilla, että tartti siirtää, että se meni vähän niinku ajeluksi. Se siinä on hyvä, että täällä on niinku lavettikuskit erikseen, että saa niinku keskittyä niin sanotusti olennaiseen. Kyllä se ihan kiva vaihtelu kyllä välillä olisi. En mä sitä kyllä ihan jatkuvaa syötöllä välttämättä jaksas. Paljon helpommalla pääsee lavettiketä siirtää. Ja noihin meidän äijäkoneisiin, millä silloin tuli harjoiteltua, niin se nyt oli kyllä se harjoittelu. Harjoittelu niin sanotusti niin alkoi ihan täysin vasta ja puukuljetuksessa. Varmasti pitkää pinnaa sielläkin vaadittiin, että meikäläisesti jonkin kokonaan tai jonkin näköinen kuski tuli. Ja oli varmaan jotain muutakin tekemistä 16-vuotiaan kuin pelkästään töisolo. Kyllä siinä varmaan olikin omat huonot aikat siinä, huonot ajat. Muutama puhelu kun tuli, että ellei kiinnosta, niin voi lähteä sitten menemään, niin kyllä sitten se työteko taas alkoi kiinnostaa. Mutta nämä on näitä. Kannattaa kyllä se koulu kyllä hyvin käydä. Kyllä se antaa kuitenkin niin hyvä perusta. Ja. Kyllä nykyään kun Jori kanssa kun hakataan, niin kyllä se niin paljon vaikuttaa toi silloin kun kemia kohtaa työkaveri kanssa, kyllä silloin on ihan virun hieno tehdä töitä. Kyllä tuossa on niin monta esimerkkiä nähnyt ja kuullut, ettei se nyt oikein ole luonannut sen kemia, niin kyllä se on kauhean vaikea, että se silloin on kassu vanha tai kenen kanssa ajokoneita ajoin, niin siinä oli kyllä semmoinen työkaveri kansettua. Sellaista tuskin toista tulee vastaan. Se oli kyllä niin loistava työkaveri. Tai on edelleen ja ajaa kyllä sen ikäiseksi mieheksi niin järkyttävän paljon puutaa. Et semmonen. Mut jos tulee jotain kysymyksiä, niin kysykää ja mä koitaisin vastaan sen mukaan, mitä osaa vastata. Semmonen. Mutta eiköhän tää ole tällä kertaa taas tässä jatketaan.